Auton lämpömittari näyttää -18. Akun kapasiteetti 97% ja rangearvio 122 kilometriä. Laitetaan auto lämpiämään LeafLink-applikaatiolla. Start Climate Control. Jees. Ja sen jälkeen voidaankin jatkaa matkaa. Siinä koko homma. Toki autossa lämmitys käynnistyy aina pienen viiveen jälkeen vasta. Vajaat puoli tuntia, noin 20 asteen pakkasella. Normaali käynnistys. Ei mitään ihmeellistä. Auto on käynnissä. Ulkolämpötilamittari autossa näyttää nyt -20. Ja LeafSpy kertoo, että lähtiessä akkujen varaustaso on 20,9 kilowattituntia. Akkujen varauskapasiteetti on ajotietokoneen mukaan 96% ja arvioitu toimintasäde 123 kilometriä. Akkujen lähtölämpötilaksi LeafSpy väittää 5,2 astetta pakkasella - 9,4 astetta pakkasella. Asetetaan auton sisätilan lämpötilan tavoitteeksi 18 astetta ja puhallusnopeudeksi riittää 2 tai 3. Annetaan ensin olla 3. Nollataan ajotietokone, kulutusmittari, matka ja keskinopeus. Ja sitten lähdetään liikenteeseen. Tarkoituksena on suorittaa noin 30 kilometrin lenkki, jonka olen ajanut eri lämpötiloilla aikaisemminkin. Katsotaan, mikä on tällaisella reippaan 20 asteen pakkasella Leafin todennäköinen toimintasäde. Keli siis noin -20, jonkun verran ylittekin, tulee tuossa tarkentumaan, kun päästään liikenteeseen. Kevyttä lumisadetta ei vaikuta toimintasäteeseen lumisade. Autossa on molemmilla etupenkeillä istuinlämmittimet käynnissä ja ratilämmitin lämmittämässä. Tuo puolen tunnin lämmittämisen jäljiltä autossa on jo niin mukava lämpötila, että ajan ilman käsineitä, ilman päähinettä ja pelkkä college-huppari päällä. Huomattakoon vielä, että tapojeni mukaisesti ajan aina ilman kenkiä. Asetetaan vaihteen, valitsin vielä B-asentoon, jossa regenerointi on voimakkaampaa. Lähdetään matkaan. Ajellaan vakioreittiä käyttäen mahdollisimman tarkoin sallittuja liikennenopeusrajoituksia todellisen navigointinopeuden mukaisesti. Näin päästiin taajama-alueen ulkopuolelle ja nostetaan matkanopeus suurimpaan sallittuun 80 kilometrin tunnissa todellista nopeutta. Huomattavaa Leafissä on myöskin kohtuuttoman suuri mittarivirhe. Noin 89 kilometriä tunnissa. Mittarinopeutta tarkoittaa noin
80 kilometriä tunnissa todellista nopeutta navigaattorin mukaisesti. Jo varsin lyhyen ajon jälkeen voidaan huomata, että toimintasädearvio alkoi laskea nopeasti ja akkuprosentit myöskin laskea voimakkaasti. Pian nähdään, mikä on tällä kelillä Leafin todennäköinen toimintasäde. Ulkoilman lämpötila rupeaa tarkentumaan. -22 näyttää tällä hetkellä lämpötila. Se mikä Leafissä on miellyttävää talviajossa, niin vaikka tätä ei olisi etukäteen lämmittänytkään, niin se on heti saman tien ajoon lähtiessä käytännössä lämmin. Kovimmilla pakkasilla mitä on ajanut, eli 28 astetta ja sitä luokkaa, on pakko todeta, että tämän ilmalämpöpumpullisen mallin lämmön tuottokyky maantienopeuksissa rupeaa hyytymään jonkun verran kesken, ja se näkyy sillä tavalla, että jos tuota lämmityslaitetta pyrkii käyttämään automaattiasennolla, niin puhalin puhaltaa koko ajan aivan täysillä. Nytten jo tällä 22 asteen pakkasella on itse asiassa miellyttävämpi valinta tämä, että pitää puhalluksen manuaaliasennolla 2, 3 tai 4. Nyt kun ollaan kuljettu vasta noin 7 kilometrin matka, on akun kapasiteetista kadonnut jo suurelta näyttävä osa prosentteja. Keskikulutuskin näyttää 24,5 kilowattituntia 100 kilometrille, joka on omilla ajokokemuksillani Leafille erittäin suuri keskikulutus. Mutta tässä reitissä on sellainen huomiolle laitettava seikka myöskin, että tässä on jonkun verran alkuvaiheessa nimenomaan nousuja, joten tuo kokonaisuus tasoittuu tarkoituksellisesti tällä noin 30 kilometrin suuntaansa olevalla edestakaisella reitillä, eli ajetaan tarkoituksellisesti sama reitti edestakaisin. Kylmän akuston regenerointikyky on aika rajoittunut. Jos vielä kylmemmät akut olisi olleet kyseessä, niin regen olisi ollut vain yhdellä pallukalla näkyvissä, eli alle 10 kilowattituntia. Nyt siellä on jo latauksen jäljiltä akuissa sen verran lämpöä, että oltiin 2 latauspallukolla, joka lienee vastasi noin 15 kilowattituntia. Ajomatka suoritetaan käytännössä koko ajan käyttäen vakionopeuden säädintä. Jostain kumman syystä Leafin toimintasädearvio reagoi vakionopeussäätimen käyttämiseen vähentäen jäljellä olevaa toimintasädettä. En ole kuitenkaan havainnut sillä käytännössä olevan mitään merkitystä. Koko toimintasädearvio Leafissä on aikamoinen heikko arvaustasolta. Ajoakut lämpenevät oikeastaan vasta 80 kilometrin tuntinopeuden yläpuolella näin kovalla pakkasella. Tai sitten toisaalta lataamalla.
Pakkanen kiristyy juuri 23 asteeseen. Täällä sisällä tarkenee edelleen ihan hyvin. Vaikka tavoitelämpötilaksi asetettiin 18 astetta. Energiatiedosta voidaan tarkistaa, että tällä hetkellä lämmityslaite ottaa noin 2,7 kilowattituntia sähköä. Ajovalojen käyttämisellä ei ole käytännössä merkitystä toimintasäteeseen, niiden kulutus on niin olemattoman pieni. Nyt on ajettu noin 16,7 kilometrin matka. Keskikulutus on 21,6 ajotietokoneen mukaan ja akun varaustaso on 78% ja toimintasätearvio on 93 kilometriä. Pakkasta on edelleen se 23 astetta. Leafin kaukovaloista on sanottava, että näin lumisessa talvimaisemassa näillä todellisuudessa näkee vielä ihan hyvin. Mutta kyllä tuollaisilla kevään ja syksyn hyvin tyypillisillä suomalaisilla kurakeleillä tähän kaipaisi poikkeuksellisen paljon lisäkaukovaloja. Onneksi lähivalot ovat suhteessa paremmat kuin kaukovalot. Se, mikä Leafillä ajossa on vaatinut jonkin verran totuttelua, on ikkunoiden jäätyminen ja huurtuminen pakkasella. Aika ajoin Leafissä joutuukin käyttämään ikkunoiden erillistä huurteenpoistotoimintoa pitääkseen ikkunat turvallisessa ajokunnossa avoimuudeltaan. Aletaan pikkuhiljaa lähestyä suunniteltua kääntöpaikkaa. Keskikulutus on lukemassa 22,2. Akun varauskapasiteetti on 66, toimintasätearvio 74. Keskinopeus on tällä hetkellä 69 kilometriä tunnissa ja ollaan tultu 28,4 kilometriä. Nyt me saavumme pysäkille, jolla tehdään käännös. Tähän mennessä matka on kiertynyt 30,4 kilometriä. Keskikulutus on 21,6. Akun kapasiteetista on jäljellä 64%. Toimintasätearvio 77 kilometriä. Keskinopeutemme 69,3.
Ja tässä kääntöpaikalla pakkasta on 22 astetta. Jatkamme matkaa takaisinpäin. Tällä 23 asteen pakkasella lämpöpumppu haluaa sitkeästi ottaa lähemmäs 3 kilowattituntia, vaikka lämpötila on säädetty plus 18 asteeseen. Ja puhallusnopeus on numerolla 3. Autossa kyllä tarkenee ihan erinomaisesti näin poliisivaihdolla edelleenkin. Navigaattori tässä Leafissä on ihan asiallinen varuste. Sitä pystyy myöskin ohjaamaan hyvin kätevästi esimerkiksi Leaf Link-sovelluksella, jossa pystyy Google-hauilla hakemaan paikkojen perusteella osoitteita ja lähettämään ne sitten kätevästi tänne auton Carvings-tietokoneeseen. Täällä ne sitten löytää täältä Carvings suosikkikanavat ja LeafLink, kun sen on kerran tänne suosikkikanaviin tallettanut, niin tästä painamalla se sitten hakee viimeisimmän lähetetyn yhteystiedon navigaattoria varten. Nyt en kyllä muista mikä siellä viimeisimmäksi on tullut lähetettyä, mutta se viimeisimmän se nyt sieltä hakee. Aika pitkä hakuaika tällä kertaa, mutta nyt se löyti. Ja kun se on löytänyt, painetaan tauko. Uusi määränpää. Ja näin se asettaa saadun kohteen uudeksi määränpääksi navigaattoriin. Reitin muokkaaminen on myös kohtuu helppoa. Muokkaa reittiä, sinne voi lisätä välille reittipisteitä. Auton navigaattori myös osaa suositukset kertoa sen mukaan, että miten se arvioi akun kapasiteetin riittävän kohteeseen. Hyvin herkästi se kyllä epäilee, vaikka rangemittari vielä näyttäisikin, että perille päästään, niin tuo navigaattorisovellus kyllä paljon helpommin kertoo, että kohteeseen ei todennäköisesti päästä. Tarkista sähkön saatavuus tai latauksen saatavuus. Reitillä pystyy myös, kun on määritelty, niin minkä tahansa reittietapin asetusta muuttamaan helposti nopean ekon tai muun lyhimmän reitin välillä vaikka. Reittiopastus reittipisteeseen 1 alkaa. Jatka nykyisellä reitillä.
Näin se kertoo meille, että meillä on 14 kilometriä matkaa jäljellä takaisin kotiin ja akussa kapasiteettia 42 prosenttiyksikköä. Käytännön kokemus on osoittanut, että näillä kovilla pakkasilla tai vastaavasti nollavaiheilla vesisateessa hyvä nyrkkisääntö on se, että se on vähintään prosentti per kilometri, mitä Leaf kuluttaa sähköä. Eli on syytä varautua siihen, että nyt kun 41% näyttää akun varauskapasiteetti, niin yhtään yli 40 kilometrin ei kannata yrittää enää ajaa ilman lisälatausta. Range-mittari eli tuo toimintasadearvio väittää edelleen päästävän 52 kilometriä, mutta siihen en kyllä luottaisi. Keskinopeus meillä on tällä hetkellä 69,5 kilometriä. Tämä on aika normaali suomalainen talviajon maantiekokonaisuus, jossa risteyksien kohdalla joutuu hieman hiljentelemään ja muutoin on pääsääntöisesti tuo 80 kilometriä tunnissa suurin sallittu nopeusrajoitus. Keskikulutus ajotietokoneen mukaan 21,2 kilowattituntia 100 kilometrille. Ja ajettu etäisyys tällä hetkellä 48 kilometriä. Pakkanen on pysytellyt tiukasti tuossa kiinteässä 23 asteen lukemassa. Lumisade hieman kiihtyy, mutta ei tule edelleenkään ole mitään mainittavaa vaikutusta kulutukseen. Ylipäätänsä täytyy muistaa se, että pakkanen nostaa auton ilman vastusta merkittävästi. Ja näissä sähköautoissa, kun ei ole hirvittävästi niin kuin muita syitä niin kuin tuolle voimakkaalle energian kulutukselle, toisin kuin polttomoottoriautoissa on huono hyötysuhde, joka sitä joka tapauksessa hukkaa tuota polttoainetta, niin tuo pienikin ilmanvastuksen nousu näkyy näissä sähköautoissa niin kuin lyhenevänä toimintasäteenä voimakkaasti. Leaf ylipäätänsä nostaa kulutusta ja laskee toimintasätettä hyvin paljon, jos joudutaan ajamaan 80 kilometriä tunnissa tai sen yli nopeuksilla. Näin jouduttiin vaihtaa lennossa kamerasta toiseen tai kännykästä toiseen, että saa jatkettua kuvaamista. Nyt kun ollaan ajettu tuo noin 60 kilometriä tuolla keskinopeudella noin 70,9 kilometriä tunnissa, niin auton akut on lämmenneet niin paljon, että regeneraatio oli aivan niin kuin täysillä tuossa äskeisessä moottorijarrutuksessa. Käänny vasemmalle. Sitten 100 metrin jälkeen Matkalle käänny kertyi vasemmalle. keskinopeudeksi 70,5 kilometriä tunnissa. Keskikulutus muodostui ajotietokoneen näyttämän mukaan 20,8 kilowattituntia 100 kilometrille. Ajettu etäisyys on 60,7 kilometriä. Ja akun jäljellä oleva kapasiteetti 20 prosenttiyksikköä.
Ajotietokoneen näyttämä toimintasadearvio on 28 kilometriä. Olet saapunut perille. Määränpää on oikealla. Reittiopastus päättyy. Eli vielä kerran. Akkua jäljellä 20%. Keskinopeus tippui tuossa loppusuorilla hieman 69,1. Etäisyys 60,8 kilometriä. Keskikulutus 20,8 ajotietokoneen mukaan ja toimintasadearvio 28 kilometriä.